Moi kaikki, täällä taas Wolf Baby ja kuten te näette minun profiilikuvani tuossa kyllä te sen näette nyt. Eli tämä on minun proffakuva, toi on niin söpö. Niin oikeesti on niin söpö. Joo, eli silleen. Ja ihana. Toi on söpö! Kattokaa nyt sen silmiin. Okei. Mä siis tykkään susista. Siksi itse otin nimenkin Wolf Baby, koska mikään ei ollut vapaa. Susinimet ei oo vapoja. Okei, no joo. Mä en nyt viitti laittaa pienemmäksi tai isommaksi, ihan sama, tää on söpö. Maailman söpöin. Söpöin! Mitä mun piti sanoa? Ai niin joo, moikka!